täällä tänään spessuvieraan Sabinan kanssa ja tänään me kuvataan video, jossa Sabina saa päättää päivänsä. Olet 11-vuotias. Joo. Muutama kuukauden päästä 12. Pitää mainita tämä. Tämä on tärkeä seikka, eikö niin? Mm-hmm. Ja sä oot käynyt muutaman kerran Helsingissä, niin tästä tulee kyllä ihan superhauska päivä. Katsoa ja seurata itsekin vierestä, mitä kaikkea sä keksit täällä tekemistä. Ja koska on tämän ikäisestä kyse, niin nukutaan hyvin pitkään, varsinkin hiihtolomalla, niin aamupalaakaan ei ole vielä syöty. Kello on 12:30 päivällä, saat juuri tässä heränneenä, niin mitä sä haluaisit tehdä ihan ensimmäisenä? Ensimmäisenä mä aion valita mun vaatteet sun vaatekaapista. Ai sä haluat pukea mun vaatteet tänään päälle? Joo. Siis mä tiedän, mitä sä havittelet sieltä mun vaatekaapista. No varmaan tiedät. Se juicy direct. Se juicy direct? Mä arvasin sen, mutta eihän se mahu sulle, sä oot liian pieni. Ei mun kiinnosta. Okei, no lähdetään kattoo vaatekaapista nyt sitten Sabinalle juicy tracksuitti tälle päivälle. Tracksuitti on puettu, käydyppä ympäri. On se kyllä aika iso sulle vielä, mutta sä et luovuta ilmeisesti. Ei. Sä voit saada sen ihan omaksi, niin voit viedä Hankoon saakka, niin nyt sulla on ihka oma juicy tracksuitti. Ja toi vielä menee sille, ole hyvä, ja vielä menee sulle pidemmän aikaa, kun niin kasvat vielä pituutta. Hei, pysähdy hetkeksi. Suthan pitäisi viedä ompelijalle. Nähä on joku 30 senttiä liian pitkät sulle. Et oo luovuttaja, et oo luovuttaja. Mun mielestä oli niin söpöä, kun mä kysyin Sabinalta, että mitä sä haluat tällä videolla tehdä, niin ihan ensimmäisenä Sabina sanoi, että hän haluaa mennä ensimmäistä kertaa elämässään Starbucksiin. Ilmeisesti TikTokista oot nähnyt. Mm. Kyllä, mitä sä haluat sieltä? Jotain kahvea. Ja minkä ikäinen sä olitkaan? 11. Antaako sun vanhemmat sun juoda kahvia? Joo. Enpä tiedä, varmuuden vuoksi laitetaan IP-osoitteet Estoon siellä kotipäässä, niin ne ei pääse tätä videota näkemään. Mutta me lähdetään pikkuhiljaa Starbucksiin, niin Sabina saa sitten valita sieltä mieleiset eväät. Mä haluaisin kans tehdä rakennuskynnet. Rakennekynnet? Joo. Kuule pikkunen, niin sun kynnet on vielä niin pienet, että ihan rakenne eikä keelikynsiä sulle voi tehdä, mutta no mä voin soittaa muutamaa paikkaa kysyä, että mitä sulle voi tehdä, niin katsotaan kohta. Mä laitoin viestiä mun yhteistyökumppanille La Chicaan, joka tekee mun kynnet ja ripset tehnyt jo pidemmän aikaa. Ja mä kysyin, että mitä tämmöiselle 11-vuotiaalle voi tehdä, niin he laittoi viestiä, että manikyyrin ja kynsien koristelun ja lakkauksen pystyy tekemään, niin me mennään näille. Ihan hyvä näin, koska mä luulen, että mun sisko olisi varmaan tappanut mut, jos siinä Sabina olisi tullut rakennekin sillä kotiin. Mut joo, me lähdetään 3:15 tänään tonne tekemään kynnet. Ja kiitos tosi paljon vielä La Chica, että lähditte tähän videolle mukaan ja sponsaatte nämä kynnet mun siskon tytölle. Olemme matkalla Starbucksiin. Sindra sanoi, kun mä kerroin, että me kuvataan tätä videoa, että Sabina päättää päivän, että se ei halua, koska Sabina lähettää sen muuta junalla kotiin. Lähettikö Sabina sut junalla kotiin? Olemme saapuneet toivomaan kohteeseen, neitokainen. Hei! Tänne. Sitten vaan valitsemaan mitä haluat. Mitä mitti? Siellä Sabina asettelee nyt. Mikäs? Mä otan toisen filterin. Aha. Tätiinsä tullut. Noin. Näytäpäs. Nonni. Ja nyt pääset sitten, mikäs maku tää oli? Oreo. No, näyttää aika hyvältä. Sitten vaan testiin nyt ensimmäistä kertaa Starbucksi. No. Aamupalaksi Sabina valitsi itsellensä tämmösen sitten porkkana kakun ja kahvin. Mikäs siinä hiihtolomalla kun ollaan? Ja sinä, pikkunen punaposki. Sabina istuu tuossa jalat ristissä, syö kakkuja ja kahvia ja kysyy, monaltas mulla olikaan se kynsiaika tänään. Se oli, varttia oli 3. No niin Sabina, mitäs seuraavaksi haluat tehdä? Mies foorumiin. Foorumiin? Joo. Mitä sä siellä haluat tehdä? Hei. Kaupoissa, en mä tiedä vielä mitä. Okei, foorumiin. Joo.
Hei! Se on sun kaku just. Sabina haluu kuulemma mennä sinne karkkikauppaan, missä me oltiin Derian kanssa yötä. Ja hänkin haluaa mennä sinne. Kommentoikaa tuohon alas, jos te olette nähneet sen videon. Odotetaan, että Jesse vie meidät vähän illemmalla sinne, niin sitten pääset shoppailemaan leffaherkut. H&M. H&M. Okei. Se on tarkkaa puuhaa. Sabina etsii jotain tiettyä paitaa. Oleskohan kauppa tää on jo, mutta vieläkin etsinnässä on yksi tietty toppi. Tältä näyttää nyt tää paita ja noin super... siis kattokaa nyt kuinka isot nää housut on. Sabina on vetänyt ne ihan supergrelle tosta. Minkä hintainen toi paita on? Mä voin kattoo. Oi oi, 27 euroa. No, mä voin ostaa sen sulle nyt kerta, kun pääset päättää päivänä. Sit lähdetään tästä sinne kynsijuttuun. No niin, onko tytöt valmiina jo? Joo. Mitä sä siellä teet? Mä oon nulla täällä olla nakki. Mitä? Mä oon nakki täällä. Haluat olla nakki siellä? No! Nyt löytyi paita. Monessako kaupassa käytiin? Oliko varmaan 6. Varmaan 6. Oho! Mitä ihmettä sä siellä teit? Nyt kädestä kiinni. Tätä onneksi on tosissaan IP-osoitteja testetty. Ei näy, kun lapsetkin on koko ajan käteissä. Tytöt haluu molemmat kasvomaskit illaksi. Näytätkö sun kasvomaskia? Flamingo. Flamingo. Niin meillä on semmonen pieni spa-hetki sitten kotona. Ja sitten Jesse Masheraa ja sinä. Ai Jesse Masheraa? Ja sinä. Sitten Sabina halusi tämmösiä, mikä nää on? Sour, otetaan nyt kirpeitä, vesimelonikarkkeja, juuri näin. Ja tämä on erittäin hyvä ostos, hei. 2 metriä. 2 metriä laturi, minkä oot rikkonut. Otatko tää papu? Markuskin tuli käymään ja piilottelee Alin takana, minne on pojat menossa. On kauluspaitaa ja on freshi haircut. Milliveikkaus? Käyttää sun rahaa. Niin, mutta mihin? Varmaan syömään, en mä tiedä. Ei, kun sä haluu mennä laittaa kynnet. Laittaa kynnet? Joo. Nyt me ollaan saavuttu tähän La Chicaan, jota sijaitsee tässä City Centerissä. Ja lähdetään katsomaan nyt sitten, että minkälaiset kynnet tämä pikkuinen prinsessa saa. Hei, tää on kans tosi kiva. Tää on vähän niinku liila kanssa. Vai haluatko sä joku just tämmös, mitä mulla on? Just tämmös, mikä sulla on. Do you have the same as I have? In this one? Ei oo ihan tätä samaa. Like, because these are the traditional ones, yeah. So we have one. Hienosti jaksat istua siellä. Mitäs teet? Kenen video? Minun YouTube-videoita. Täällä alkaa manikyyri. Oikein ihanalla appelsiinimehulla. Onks tässä Appi sun eka kerta, kun sä oot manikyyrissä? Joo. I'm a princess. Sulla on kuule tota niin... Mä teen sulle kivan letinaa, mulla mitä on käynyt. I want this here. Minkä? I want this. Valitseksä täällä? Oh. Oi, täällä on ihan ja noi on kans tosi iso. And unicorns as well. Let me show you this. Hello Kitty. Näki on ihani. I like this one. But, siis kattokaa kuinka ihanat kynnet tää Karla on tehnyt itse itsellensä. Se on ihan sikaupeet. How long did it take to make it? A day, but like it took me like 4 hours. Cool. They are perfect. To make the cartoons. Yeah. Especially these two ones. Yeah. They are in matte top coat and these are in shiny top coat. Yeah. And they change the color. Okay. The base. That's purple and blue. The base and also this like light green and then dark green. But sometimes it's all green or all light green. Okay. Vitsi, näistä tuli kivat. Tässä näkyy nyt nämä Sabinan kynnet. Mun mielestä nämä on ihan supersöpöt.
Mitä mieltä oot, Sebbe? Tosi hienoa, että voisin meille monta kertaa vielä ottaa uudelleen. Kiitos jälleen ihan superpaljonilla Chicalle. Tosi ystävällistä henkilökuntaa ja aivan ihana palvelu. Ja noi kynnet on mun mielestä ihan supermakeet. Mut nyt, Sebbe, mitä sä haluat tehdä seuraavaksi? Mennään syömään sushia. Sushia? Joo. Eikö sä halua Hesburgeria, Mäkkiä, ei oo Hangossa? Mä himoan tosi paljon sushia just. Eikö teillä ole jalat yhtään väsyneet? Ei. Mä oon näköjään sit vanhus, koska me ollaan kävelty täällä monta kilometriä jo ja mä oon ihan poikki. Ei. Etkö sinä muka ole poikki? Bon appetito, tyttelit. Osaatko syödä kepeillä kuin puhikoilla? Okei. Okay. Mulla olisi täällä tämmöset sulle. Hyvä. Sabinan jälkiruoka. Mitä siellä on, karkkiakin? Näyttää ihan hyvältä. Sitten Sindralle jälkiruoka. Sabina kysyi multa äsken, että mitä seuraavaksi tehdään. Mä sanoin, että sähän saat päättää sille vaan, ai herranen jestas, se on totta. Ja sitä kun miettimään. Mä en tiedä, mitä tehdään. Me ollaan tehty aika paljon. Me ollaan tehty aika paljon. Se näytetään aika väsyneeltäkin. Kato näin. Upeita kynsiä. Hei, my boyfriend. Ilmeisesti Sabbelle ei makeet riitä, nimittäin just käytiin syömässä ja sä söit jälkiruokaa, mutta mitä sä haluat täältä Burger Kingistä? Oreo-juttu. No me lähdetään hakemaan nyt Oreo-juttua. Kumpi on parempaa, se tai se Starbucksin? Tää. Eiks molemmat ollut Oreoa? I'm a kung. Ai sä oot kung? Se on aika pähe, se on aika pähe. Ei mä oo saanut tää. Aikaisemmin mulla oli jalat kipeet, niin nyt se iski. Ja mä taidakkaan olla niin vanhus tupas nyt, kun nää nuorukaiset jalat täällä jaksaa köpötellä. Rakas aviomieheni nappasi meidät just kyytiin ja nyt me lähdetään tyttöjen kanssa käymään karkkikaupassa. Siellä missä me yövyttiin, niin ne pääsee samalla nyt sit näkee sen ja valitaan sieltä illan herkut. Ajattiin äsken salin ohi, niin Sindra kysyi, että miksi nuo treenaa yöllä. Niin Essa sanoi, että onko sulla ollut niin pitkä päivä, että nyt on kyllä vielä... Tuntuu vielä, että on syhä. Meidän päivän päättäjä on ihan poikki. No sitten mä saan päättää päivä. Aha, okei. Okay. Sindra hyppää puikkoihin. Niin se Sabina kuule on, että kun joutuu aikuisenakin itse päättää päivä, niin se on raskasta puuhaa. Niin se väsy vaan iskee kello 6 illalla näköjään sullekin. Eikö ole raskasta tämmönen päättäminen? Ei. Ei, mut siis kun se koko ajan jaksaa kävellä. Molemmat tytöt on niin väsyneitä, kun mä oon kävellyttänyt niitä 10 000 askelta tänä päivällä, että tota niin... Molemmat sanoo, että nää ei yhtään kävellä, että Jesse saa ajaa ove eteen. Hakee karkit. Sinne on kilometri matkaa, kun me kävellään. Kauan. Juu. Kauan. Ei. Hyvin te jaksatte kävellä, kunhan te Hangossakin liikutte. No ei. No mitä te sitten teette siellä? Olin vaan kotilla ja mennään vaan putiikin. Ja sun täytyy ottaa Jesselle karkkia. Kuulitko? Hei. Hedelmäkarkki. Ei mä muistakaan. Aha. Jesselle muistat ottaa pari hedelmäkarkkia, nyt mennään. Ei. Muuten joudutte kävellä kotiin. Ei, noita nyt saatu. Joo, ei. Tässä alkaa itsellekin iskeä kunnon karkkihimo. No tule. Tultiin vielä tähän toiseen huoneeseen. Täällä on kanssa aikamoinen valikoima kaikkiin. Irttarit, onko liikaa valikoimaa? On aivan paljon. No on suhteita tarvitaan. Sindra näki noin ja sanoi Sappelle, että tämmöset me tarvitaan. Mitäs nää on? Ne on semmoset bokserit. Bokserit? Se on jellyfruit. Eli semmoset vielä? Okei. Okay. Koska mä saan valita leffa, niin mä valitsen Twilight. Haluatko katsoa sen ekan? Ei, kun epäilys. Tokan. Tokan. All right. Yes, se Twilightia katsotaan. Katsotaan mikä ekan? Se toka. Niin tokasta lähtien. Juu. Sitten kolmas, sitten neljäs. Kuinka pitkä ajattelit valvoa? Tuoli jättää. Pitkään. Noin. Sitten nosta päätä. Hyvä. Ensimmäisellä neidillä jo kasvomaski naamassa. Miltäs tuntuu?
Laitatko sä kanssa sun maskin? Joo, please give me some. Look the for me mask. Sabina, look the for me mask. Look the jättekot. Ja vattemaluun. Se oikeesti tuoksu ihana, teks tuoksu? Meikö sä nyt kauppaa hakemaan Twilight-herkut alakerrasta ja laitat kasvomaskin naamaan ja aletaan katsoa leffaa? Sulla olikin näköjään vähän erilainen maski. Tuoksuuko se hyvältä? Ei. Tiesitkö sä, että... Haista. Joo, haista. No nyt vaan sitten kaunistautumaan ja seuraavaksi herkut pöytään ja Twilight tällä upealla kasvomaskilla. Sopii kuule sun outfittiinkin. Paljon maksaa one by one. Leija on vähän ihmeessä tosta maskista. Ei Leija hyppii. Tässä näkyy Sabinan valitsemat leffaherkut, pussi juustonaksuja, niitä saattaa sitten dippailla. Amerikan dippi ja sweet chili dippi. Joo, kyllä juustonaksujakin voi näköjään dipata. Ja sit sulla on näköjään täällä vielä irtokarkkejakin jäljellä. Tää meidän telkkari alkoi taas temppuilemaan, niin me yritettiin, ottaa tää meidän toinen telkkari käyttöön. Täytyy varmaan laittaa vaihtoa toi toinen telkkari tuolta takaa. Mä viimeeksi maideissa tappelin sen kanssa, kun me ei saatu nettiin yhdistymään. Jes, meidän päivä alkoi olla pikkuhiljaa pulkassa. Mulla oli ainakin tosi hauska päivä. Mites meidän vierailevalla tähdellä? Oliko sulla kiva päivä? Tuli ihan sikakiva päivä. Kiva kuulla. Ja hei, toivottavasti tekin viihdytte tämän videon parissa. Ja laittakaa kommentteja, mitä te haluaisitte seuraavaksi kuvata. Sabina ehdotti, että se haluaisi kuvata ton älä hörppää väärästä pillistä, mutta en mä usko. Se oli kyllä Sindra se. Ei kun se oli Sindra, mutta eihän Sindra semmosia voi kuvata. Eihän sillä voi antaa kuin muumilimpparia. Mutta me nähdään taas seuraavien videoiden parissa. Moikkelis, moi!